mene nyt vittu jotenkin siihen, saatana. Vittu vaikeeta. Älä mene tolla tavalla, vitun muovipussi. Mikä vittu kun on vaikeeta, saatana. Tule sieltä, saatana. Miksi sä pysy vittu? Älä mene tolla tavalla. Mene sinne. Älä takerru mene tolleen. Älä saatana hypi tolla tavalla. Älä vittu pistä vastaan, saatana. Irti sieltä. Irti sieltä. Mä jaksa vittu kuunnella jotain vittu niiloa. Mihin vittu nyt hipastiin, saatana? No on se nyt vittu vaikeeta. Vittu pysytkö sä siinä nyt, saatana, vai pitääkö sut liimata siihen kiinni? Mikä vittu kun on vaikeeta, saatana? Vittu mikä siellä on, saatana, nyt ongelma? Nostetaan housuja ylös päin! Kauppakassivideo, saatana, vittu perkele. Ei tästä tullu nyt hevohelvettiä. Vittu, ei, mihin mä hippaan? Vittu täitä!